nyt kun me ollaan opeteltu näitä kaikkia elementtejä, niin mehän sitten tietenkin tehdään niistä joku hieno ohjelma. Eli laitetaan ne nyt sitten peräkkäin ja katsotaan, miten te selviydytte tästä. Okei. Eli jos se meidän ohjelma alkaisi vaikka sillä vaakaliuulla ja sitten tulisi heti siihen perään se sisiliskoliuku, niin me saataisiin siitä semmoinen liukusarja. Sitten sen jälkeen voisi tulla se valssihyppy ja sitten tietenkin sinne ohjelman perään vielä se hieno piruetti. Ja eiköhän me keksitä vielä joku loppuasentokin sinne, niin ohjelma sitten valmis. Vautsi. Kyllä mä sitten tein kaikki vaaditut suoritteet, tai ainakin siltä näyttävät etäisesti oikeassa järjestyksessä, mutta kyllä siinä on haastetta. Ei se ehkä täydellinen suoritus ollut, mutta kuitenkin sitä hipova, että kyllä se oli Jaskalta tosi hyvä suoritus.